Joo, eli perjantai-iltahan lähti sillä tavalla käyntiin, että mentiin friendien kanssa terassille juomaan yhdet kaljat. Ja sit kun oltiin juotu 35 bissee per mies, niin lähettiin paskua porukkaa eri baareihin ja sitten oleskelee asiattomasti yksityisalueille. Neljäs kumppapullon jälkeen ja 100 metrin kokainiviivan jälkeen pari friendi sai idean, että aiot hei, lähdetään Venäjälle paneen muijia juomaan kaljaa. Nyt venäläinen katuhuora kylpee mun kanssa puolialastamana Poreammeessa. Maksullinen nainen, anna mulle seksitauta ja kuubelainen kello mun ranteessa. Venäläinen huora mun ammeessa. Se antaa mulle herppestä, mut en aio ikinä mun kullia pestä. Vitun samat mulle vaikka pippelis kasvais sademetsä. Vitut Netflix-sarjoista. Sateinen päivä Pietarissa ja katuhuora tulee esiin varjoista. 5 tähden hotelli. Tuuleta lakalat niinkun Balotelli. Tee 5 tähden hotellista kartelli. Tasokas muija ei safkaa McDonaldsissa. Tasokas muija ei laita Snapissa alaston kuvia. Tasokas muija vaatii aina kumia. Tasokas muija ei käy hoplopissa, mutta haluaa pitää hupia. Vitun norsut siikaa mun rannetta. Muija slunttaa muuta kemian kokeessa, mut en aio siitä kannella. Koska ensi kesänä me nussitaan ilman kortsua laivan kannella. Vittu mulla on tuuria niinku Hannu Hanhella. Venäläinen katuhuora ilmestyy mun Pokemon lurelle. Vitun samat mulle meen kuselle. Sit juon taas uuden 12 pack kinilavan. Laitan sut nippuun niinku rahan. Tänään nuori tuli avaa hanan. On Calvin Kleinin malli. Miks vitus sulla on vaan yksi palli? Koitin kertoa sulle faktoja, mut et kuunnellu. Koitin heittää freestyliä lavalla, mut kukaan ei kuunnellu. Koitin nousta weekendfestivaalia lavalle, mut vartija heitti mut pihalle. Venäläinen huora tulee penkkarirekalla mun pihaan. Nussin sitä muuten oo fuckboy, kosken oo pukeutunut Adidakseen tai Filaan. Vitut sateenvarjosta, mun Rolexi muuttaa sään. Teräsiäkin vois esim ajalla alapään. Fuckops kusee sun hääkakun päälle ja pilaa sun häät. Venäläinen huora tautinen paskasen istään niinku niiskuneiti. Oon matkalla sen luo, navigaattori löysi nopeimman reiti. Tänään mä oon Spiderman, koska heitän sen naamalle seiti. Pinkkupinsku pomppii mun munan päällä niinku apina. Vedä viinapullon ykkösellä mun käsissä alkaa vapina. Prostituoitu nainen juo 3 lonkeroa ja pissaa asfaltille. Sormitin sitä niin se pillu tuntui mangapiltille. Skr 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 skr.